Sitten otetaan tuosta taksi sitten heti samoin tien, mä en jäsen bussilla mennä. Poltto oli rauhassa vai? Ei tässä niin kiire oo. Mä vähän video teen, mutta en mä tuo kuvaa tässä näin, niin ei tuossa sano mitään. YouTubesta on kunnon, niin ei mitään. Ei kiinnosta nyt yleisillä mennä saatana, kun leuka on kipeä, kun kävi hammaslääkärissä saatana. Jaa. Vittu tää oikein kunnolla. Toinen hammas paketti ja toinen otettiin pois. Jaa. Ei hyvä. No niin, siinä sitten mennään rautatien alitte ja kohti Viikinen ympyrään. Tässä ei näkee ole kauheasti tarvikunnassa pitoa ollut. Kyllä, kyllä. Päivän keikka on tehty. Päivän menu jatkuu. On nyt jo maanantai päivä. Ja lääkärissä käveltiin tänne näin. Hatan päällä käytiin. Tää on tämmönen hieno luminen vaalea alikunkusilta. Ja ylhäällä menee rautatie. Ai saatana. Sitten vielä huomenna mennään uudestaan lääkärin kanssa. CRV-arvot vähän korkealla. Nyt se on paten menoa varmaan sitten. Mitä keuhkoista löytyy. Löytyykö siellä muuta kuin paskaa? Toinen hammas otettiin ja toinen pakattiin. Saatana pahoin pitelee mua, saatana ehdon tahdon lääkärit. Perkele! Ja täällä sateessa joutuu vittu kävelee, vittu sähköiskuvaara tulee. Siinä on joku koittanut hypätä jo niskoiteen jo. Erilaisia piirrokkia. Pieni soppaa. Vittu. Joo, kuumetta on. Oli puoli kuuden aikaa tänään, nyt menee riisiin vettä menkö. 38 ja 6. Joo. Ei siinä mitään. Vittu kun ne paarikan auki. On kahteen päivään oikein pystynyt syömäänkään. On vähän heikko olo. Nyt se on pasin loppu. Mikä täällä rautaharkassa taas kyllä on muovin käry? Kuka tietää mikä täällä palaa saatana? Tuo oli muuten 2006 aika meininkiä. Voitte katsoa Vimeosta. Ja kissimirille terveisiä. Miu miu! Ovatko kissat? No hyvin sopeutuneet. Enää. Tässä on jotain purkulautaa. Täytyy saada katsoa. Mitä siellä löytyy? Paskaa tulee. Oloku sateen hakkaama lehmän paska. Joo, Pate. Ja tääkin on kovin hienon huuruinen tunneli. Ja, olen tätä aikaisemminkin kuvannut. Tuo on toi vanha tunneli edessä. Vanha tunneli edessä ja siellä aikoinaan, kun puhuin saman storin, niin meidän luokalta, oliko se 4 vai 5 luokka ala-asteelta, niin saatiin lupa piirrellä tohon noin, niin grafiikkia menee osutattu aika huolellisesti jo pois, että ei ole paljon enää vanhaa jäljellä. Että mä laitan tätä kuvaa lähellä, vaikka mun zoomita minimillään. Joo, kyllä niinku tässä helvetin halkeama tohon tullu. Onpas pahan näköinen railo. Ihan kyllä se on Timotin aikalla vedetty. Ei putkiakin ollu. Onkohan tää sortuma vaarassa tää yks osasta jo. Mikähän tää kuvaa? On mielenkiintoinen.